Kello on 8.01. Sunnuntai-aamu. 2 viikon päästä lauantaina kisa. Painetaan tästä viimeistä yhteistreeniä. Toi jätkä on liian keskittynyt tämän päivän kisoihin. Ns. Niinku viimeinen kisaan valmistava reeni. Muutamat ratavedot. Vähän lätkimistä. Sitten takaisin Jyväskylään. Moro. Moro. Joo, no tässä on tämmöset maisemat ja tossa olisi toi rataa. Käytiin äsken ilmoittautuu. Aikalaskut laskettu, itse on sijalla 15. On siellä 16. Huonot laskut oli itellä, ei oikein kulkenut. One knock at the door and then we both know how the story ends. You can't win if your white flag's out when the war begins. Aiming so high but swinging so low, trying to catch fire but feeling so cold. Hold it inside and hope it won't show. I'm saying it's not, but inside I know today's gonna be the day you notice. Cause I'm tired of explaining what the joke is. This is what you asked for. Heavy is the crowd. Fire in the sunrise. Ashes raining down. Try to hold it in but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the crowd. Turn to run, now look what it's become. Outnumbered 10 to 1. Back then should've bit your tongue. Cause there's no turning back. This path once it's begun. You're already on that list. Say you don't want what you can't resist. Waving that sword when the pen won't miss. Watch it all falling apart like this. This is what you asked for. All right, next heat coming up, heat number 3 with Linus Ollikainen, Michael Urban, Lukas Korsatansky, and Patrick Mertz. Should be a very good heat here. Keep an eye on the start of Michael Urban. He has been a perennial good rider the last few years. Yeah, and Michael Urban out to a good start in the black and white there as he gets that first corner in the lead. Right behind him, though, is Linus Ollikainen and then Patrick Mertz, followed by Lukas Korsatansky. This one's pretty close here as Urban starts to open up the lead now a little bit as they come down that step down. Ollikainen still holding on to second place. Patrick Mertz looking to try and get by him. Ollikainen's a big body. That's going to be a tough battle for Mertz, who is a much smaller man. And it is Michael Urban, then Ollikainen getting through. Patrick Mertz coming in third place there. Just couldn't get by the big, broad shoulders of Linus Ollikainen. Semi-final number 2 with Linus Ollikainen, Jack Beatson, Michael Urban, and Thibaut Fauconnet. Here we go.
All right, a good even start again. These are evenly matched heats getting out of the gate, but Michael Urban with a little bit of a nicer step up, and he gets through that corner first. With Ollikainen holding off Fokune. Oh, no, excuse me. That's Jack Beatson in third place right now, but Ollikainen, as we saw before, is such a big man. Hard to get by him. Right now, Michael Urban absolutely owning this one. Ollikainen goes down, leaves the gate wide open for Beatson to come through, and that means Beatson is going to take advantage of the mistake of Ollikainen and move to the final. Good to be lucky and lucky to be good. Michael Urban still... Eka kisa ohi. Aikalaskun jälkeen oli 15. Siitä sitten kisaa. Alku meni ihan hyvin, mutta semifinaali sitten kärkipiiket viimeiseen mutkaan railoon. Ja siinä oli semmonen railo, mistä näkyy puu läpi radasta. Ja siihen luistiin ja nokkaa älä laitaan. Siellä tuli yksi kaveri ohi, niin en päässyt siitä sitten finaaliin. Jäin 3. Mutta pikkufinaalissa sitten läheistä heti kärkeen. Ja samaan mutkaan pikku virhe ja sieltä oli taas yksi kaveri ohi. Lopullinen sijoitus 6. Ei se huono, mutta ei se hyvääkään ole. Tuo kisaviikko Itävaltaan mennään. Viikonloppu ohjelmaa silleen, että mennään torstaina lennetään sinne ja illalla mennään hotellille ja aamulla sitten perjantaina käydään nopeat treenit, käy ottaa vähän rataa tuntumaan ja sitten perjantaina illalla on aikalaskut ja pari reenikaskua sitä niitä ennen. Sitten lepoo ja lauantaina sitten itse kisa. Sitten tullaan maanantaina takaisin Suomeen. Let's go! Mitä Samppe? Mulla on lentopelko. Joo, oli pientä häslinkiä tässä, meillä on molemmilta akkuja. Meillä olisi siis latuureita, ei kummallakaan on mukana, niin lainattiin yhdeltä toiselta suomalaisilta latuurit, niin saatiin tuo auto muokattua. Reeneihin menossa tässä hyvällä mielellä. Käytiin vetää tässä katreeni. Vedettiin kun me 4 laskua ihan. Yhden vedin silleen niinku... Vedettiin 2 samaan aikaan, niin Karo vetäisi mua luistamalla nilkkaan ja heitin siihen sitten seinään. Ja nousin siitä ylös ja lähdin tulla taas alaspäin sitä. Ja no ei siinä viimeisen kumpuun sitten. Vedin senttiin sen ja sitten lensin sitä varmaan 5 metriä eteenpäin sinne lumipankkaan. Muuta ihan jees. No kyllä mä silleen sendaan, että tavoite saada hieno kuva IGC. Joo, toi on kyllä hyvä. Morjesta täältä Jydenburgista. Meillä on aikalaskut eilen laskettu 3. sieltä. Napsahti plakkari ja tänään illalla olisi tarkoitus mennä kisaamaan tuohon vuoririnteelle. Siellä on semmonen -6, -5 pakkasta, että jää aika luultavasti täydellisessä kunnossa. Ei ole liian kylmää ja liian lämmin. Ja aurinko paistaa pilettömältä taivaalta, niin tässä on ihan mukava lähteä kisoihin. Lähdetään hakemaan finaalipaikkaa ja sitä kautta voittaa. Your blades are sharpened with precision, flashing your favorite point of view. I know you're waiting in the distance, just like you always do, just like you always do. Already pulling me in, already under my skin, and I know exactly how this ends. I let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Don't know why I'm hoping for what I won't receive. Falling for the promise of the emptiness machine. The emptiness machine.
Das ist ganz eng. Oh, das könnte noch jeder machen. Jon Snow mit Joo. Se on sunnuntai-päivä. Eilen käytiin kisaamassa ja semifinaaleihin asti sitä päästiin taas, mutta ei sitä nyt... Jos pari kertaa kaatuu siinä matkan varrella, niin ei sitä paljon jatkoa enää mennä. Viimeiseen mutkaan tulin 3. ja yritin piitsanystä vielä ohi siinä viimeisessä mutkassa, mentiin sitten molemmat sitä nurin. Sitten pikkufinaaliin siitä ja... No ei siinä mitään, niin heitin selälleen ihan huolella sitten. Nyt on vähän kyynärpää mustana. Tämän kauden kisat oli siinä. 2 kisaa sieltä vaan tuli tänä vuonna. Vähän surullista se on. Mutta. Ekaasta kisasta se 6 sijaa ja tästä toisesta tuli 8 sijaa. Molemmista päästään semifinaaleihin asti, mutta molemmissa sitten kaadottiinkin myös semifinaalista. Jäi se finaalipaikka vielä ansaitsematta. Ehkä se ensi kaudella tulee siitä. This is what you are.